No ainakin värillisesti, niin mä jotenkin ajattelin nämä samaan, niin kuin, että Joo. tuossa on se lähdevesi ja tässä on se Kyllä. lähde. Tosiaan tämän kesän töissä olen jatkanut sitä viime kesän maalaussarjaa De Pond-nimistä, että olen keskittynyt tällaiseen niin kuin Suomen luonnon kuvaamiseen ja siitä, että miten luonto myös vaikuttaa ihmisten rakennelmiin ja valtaa sitä tilaa takaisin itselleen. Että teosten aiheena on pohtia tosiaan tätä niin kuin ihmisen ja luonnon välistä suhdetta ja mitä se meille merkitsee. Siis ihanaa palautetta on tullut, että täällä tapaa joka kesä aivan mahtavia ihmisiä ja on ollut tosi kiva jutella ihmisten kanssa taiteesta ja miten he näkevät sen tunnelman maalauksissa ja millaisia ajatuksia se heillä teettää. Että se on ehdottomasti mun vuoden kohokohtia ja on ollut tosi kiitollinen ja onnellinen siitä, että on päässyt tekemään tänne. Että tosiaan ekaan kerran kävin täällä, kun olin 8-vuotias ja siitä lähtien olen vieraillut joka kesä, niin kyllähän se on nuorelle taiteilijalle huikeaa, että saa omat maalaukset sitten tänne esille, että on tuntunut tosi kivalta.